Ja siellä on synttärit tuosta ensi viikon alussa. Me lähdetään juhlimaan nyt niitä oikeastaan samalla tonne Alicanteen. Niin mä ajattelin, että mä annan sille tämän synttärilahjan, koska tää tulee tarpeeseen nyt tuossa matkalla. Niin mä voisin samalla esitellä teille, että mitä mä ostin sille. No niin, mä yritin avata ton piuhan vähän sille, että mä saisin tämän takaisin rusettiin, koska Jesse saa avata tämän sitten, kun se pääsee töistä kotiin. Mut joo, mä astin sille matkalaukun. Sen takia se saa avata tämän vähän aikaisemmin, koska mä ajattelin, että se saisi pakata tänne kaikki sen tavarat. Mä otin sille tästä tän vähän isomman version. Mun mielestä on ihan sikamakee. Kyllä joku voi katsoa tuollaiset kännykästä leffaa, mä ymmärrän. Niinpä. Mitä sä katot? Hä? Mitä sä katot? Spider-Mania. Miksi sä peitit sen ruudun? Ei ole Spider-Man. Mikä se sit on? Kyllä se ainakin joku jättää oli Spider-Man maski. Avengers. Mikä? Siinä on ne kaikki. Jesse siitä on Markukseen, kun se ei pysy paikoillaan, niin laittaa sen kädetkin tuonne pyössä. Me ollaan nyt laskeutumassa. Se fiilis, kun sä otat kerrankin sun äitiltä aurinkovoidetta vastaan. Tää on nyt ollut puoli tuntia mun kasvoilla. Mitä sä annoit mulle? Mulla on käsikin ihan valkoisena. Mä just äsken avasin sen. Mä en oo ennen tätä ois kokeillut. Joo. Ja mä ihmettelin, kun Jesse toi mulle sangria ja se kysyi, että onko sä laittanut aurinkovoidet. Mä ajattelin, että hitto, sit on puoli tuntia, mutta ihan valkoiset posket. Niin, kun sä pitää nyt kunnolla. Kippiis. Mihin aikaan niin ne kaupat menee sit kiinni tuolla? No aika illalla. No. Mä ajattelin vaan, että myöhään illalla. Kyllä mä keritän aina kauppua. On aika myöhään. Katso, mä haluan sen hatun ostaa itselleni. Joo, ja mä haluan ostaa sen. Ostettiin koko perheelle tämmönen jalkahoito. Kello on tällä hetkellä, paljon se on, joku, onko se 9 tai 10 vasta? Kyllä. Me ollaan mennä siihen nukkumaan. Siis me ollaan herätty tänään jo 4 aamulla. Me lähti kone 6.45, niin on ollut kyllä tosi raskas päivä. Lutkutaan sitä sun tikkarissa. Mut joo, nyt me mennään nukkumaan ja herätään. Me ollaan sovittu, että me mennään huomenna kello 8 salille. Säkin tuut treenaamaan. Mulla on isomman haulis kuin sulla. Haulis. Haulis se sulla. Haukka. Haulis. Haukka. Tästä tulee vuoden meme. Hyvää yötä. Ja nähdään huomenna taas uuden videon parissa. Me, even when you
peiteltiin Markus hiekkaan. Hän on täällä nyt. Yes! Oh my god! Tultiin äitin kanssa käymään jalkahoidossa. Päästään molemmat samaan aikaan. Yeah. Meidät tuotiin äitin kanssa tänne huoneeseen. Me ollaan oltu nyt täällä vaikka kuinka kauan. Ollaan mietitty pyhähenkkönä, että meidän varmasti täällä hoitaa. Markus haluaisi sitten koripallopaita. No, eikö tällaisen? Ei tällaista, tällainen koripallopaita. Arvosana. 6005. Jatkat sä nyt rumpujen soittamista vai? Hyvä. Äiti tarvii sen kukkahattu tatihatun. Mennään vähän jeesaa. No mennään. Mä en haluaisi tietää mitä Markus on sieltä ostamassa. Aika kuvaan sitten. Tiedätkö? Kuvaan sitten. Mä en... Hei Markus. Joka merkki on niinku limuun mitä voi olla vaan. Tottiko? Laittiin Fantaa kokista. Ei. Sä oikeesti toit sun huuliharpun tänne asti, Alicanteen asti. Arvatkaa, mä soitan vaan kaksi kuttia tätä biisiä, arvatkaa. Kirjoittakaa kommentteihin. Thank you.